melko mukavat vaildit tuli. Täällä ollaan kuulkaamassa, otetaan taas pikaspinnit poikkeen, jahtaamassa Gigant Toonsista nyt sitä maksimihittiä. Jauha. Siitä vielä noita. Hyvä. Siis... uskomatonta. Mä kattokaa. Mut älä trollaa. Please, älä trollaa. En pyydä muuta kuin sen maksimihitin nyt tähän näin. Älä trollaa. Joo, todellakin. Gigant Toonsista nyt yritetään saada kuulkaas 4000x. Se olisi niinku tavoite. 50 iskin Inessiiviin ja 60 betsillä täällä. 60 sentin panoksella täällä mennään. Vetelemään ja vedellään menemään. Joo, semmoista. Tossa oli hyvä startti kyllä. Wildeja oli jo vaikka mitenkä paljon ja mukavat semmoset. Kimpatkin oli tuosta noin. 46. Ei. On ollut kyllä nyt semmoista ilotulitusta, että mitään järkeä. Book of Shadows. Jotain 3000x, mitä se oli. Wanted. Dead or Wild pelistä. Ostelin niitä parhaita bonareita. Toki 20 sentillä oli panos. 80 maksaa se yksi niin sanottu superbonari. 20 sentillä, mutta tota... Kuitenkin, niin kuin X-määräisesti, niin 7600x. Miettikää. Yes. Ihan käsittämätön. Kyllähän se tommonen todellakin. Mutta sitä nyt ei tietenkään voi tietää, että milloin se on tommonen älytön X-määräinen hitti tulossa, niin... Sitä jos olisikin ennustaja, niin sitähän pelailisi 10 ja 20 panoksilla ja ostelisi kymmeniä tuhansia euroja paareiden. Sitä ei voi tietää, niin tota... Näin ikkästi! Mut oli toi kyllä aika namiskuukkeli. Sen jos olisi eurollakin ostanut, se on 400 € maksaa. Se olisi ollut semmonen 7600 € Baltiaralla. Olisi tullut siitä. Joo. Kympillä 76 000 €. Parempi kuin ei mietikään. Joo. Gigant Toonsista nyt. Come on. 4000x. Täytyy semmonen missio nyt ottaa, että näitä perus niin sanottuja, mitä näitä on, mitä mä pelailen paljon, karkkaa ja kaikkea muitakin, niin joka pelistä nyt pitäisi saada semmonen niin sanottu maksimivoitto. Wild Framesista 7000x puuttuu. Gigant Toonsista 4000x puuttuu. Moon Princess 100, 15 000 € puuttuu. Rise of Olympus 100, 15 000 € puuttuu. Että onhan näitä ja kaikkea muita, mitä tulee pelattua, niin... Semmonen missio nyt. Welcome to my journey. Sieltä noin, mutta se ei riitä 22. Jees. Katsotaan, mitenkä tässä nyt.
minnekään tossa noin. Eikä minnekään. Mut toi yksi oli, toi yksi mällykäinen. Noi vaillit kun tuli tuohon melko mukavaan semmoseen nippuun ja suppuun, niin siinä oli jo chanssit, että lähtee vähän niinku rylläilemaan kohti bonusta. Ja lähellähän se kävi. Lähellähän se kävi. Oliko se yhden päässä? 99. Että aika liki päästiin. Ja sitähän ei tiedä. Olisiko sieltä voinut vaikka luikahtaa 4000 x. 2400 euroa. Ei sitä tiedä. Tuota. No, jauhetaan nyt tämä saldo ihan kirjaimellisesti loppuun ja mietitään sitten, että pitäisikö semmonen tarkistus, ihan pieni tarkistus hommeli vielä kokeilla. Testata nimittäin monta kertaa. No itse, niin joo, oli sanomassa, monta kertaa on saldo lähtenyt raketoimaan ihan älyttömästi, kun on ollut muutama euro enää jäljellä. Niin esimerkiksi tämä edellinen video, minkä laittoin, ja siinä missä näkyykin tota, tämä Wanted Dead or Wild. Laitan tämmössä 20 sentillinen kerkien kertoo, missä näkyy se Wanted Dead or Wild meikäläisen 7600x voitto, niin sehän muuten lähti siitä, kun mulla oli saldo, oliko 6 euroa jotakin, ja karka rysäytti 200 jotakin x euron panoksella, eikös näin ollut, elikkä 6 eurosta 1000. Hetkinen, 1,5 tonnia otin. Sitten jätin sen huntin ja sillä 380, jos tää oli. 6 eurosta 1800 paltiaralla. Että näin ikkäästi. Odottakaapa ihan pieni hetki. Tehdään näin. Ja ihan snodi. Tarkistushomma. Tarkistella, että jäikö sinne kikanttuun, sinne syövereihin jotain vielä meille tulevaa ja kuuluvaa. Noin. Näin. 25 euroa vielä. Semmonen pikkuinen tarkistus ja sitten tota... Sitten minä lähden päivän askarepaskareiden kimppuun. Ai ai ai. Jo vain. Joo, todellakin. Se, niihin sen ei taisi olla, mutta mulla oli tää 6 euroa. Ja karka, oliko se 230x tai jotain euron panoksella. Ja sittenhän sitä saldo olikin jo rapiat 200 jörmelöä ja eikö siitä vaan sitten Wanted Dead or Wild pelistä ostelemaan niitä parhaita bonuksia. Kaksi kerkesi ostaa. Ne maksoi, no, oliko toinen jotakin 450 ja toinen, en, oli hetkinen, olisiko 60, 70, jotakin tämmöstä. Baltiaralla omat takaisin. Ja kolmas sitten räjäytti pankin. 7600 kertaa panos. On niinku meikäläisen kohdalla niin suurin X-määräinen voitto kyllä. Todellakin. Aikaisempi ennätykseni on tosta White Rabbit-pelistä. Se on jotain 4000x. Mut se tapahtui 10 sentin panoksella. Ja niinkin hauska juttu, että
tiputu taas 40 senttiä, niin mä kerkeen kertoo. Noin, noin, noin. Niin niin hauska juttu, että mulla oli pelitilillä 10 rahaa. Ja se oli ihan niitä alkuaikoja, kun mä rupesin silloin näitä pyörittelemään, siis vuosia sitten. Mitä? Kymmenen sentin panoksella. Kuustosta spinniä vielä jäljellä. Miettikää 10 sentin panoksella. Muistan elävästi, niin mulla oli 10 pelitilillä tällä niin kuin nytkin 10 euroa. Ja en niin kuin silleen tiennyt edes, että miten nämä hommat niin kuin toimii kunnolla. Ja menin White Rabbit peliin 10 sentin panoksella ton bonuksen. Ostinko minä? Eikö sinä pysty 10 sentin bonuksenkin ostamaan? Vai tuliko se ihan pelaamalla? Hetkinen. No, anyway. 10 sentillä tuli siitä tai bonuksen ostin, tai sain siinä pelatessani. Nyt en jaksa muistaa sitä kyllä kumminko sinä kävi, mutta anyway. Bonari oli, tuli. Ja yli 4000x. 400 euroa 10 sentillä. Ne on aina tapahtunut, niin mä meikillä se X-määräiset ennätykset, niin semmosilla melko mikropanoksilla, mutta kuitenkin. Ja se bonaari kesti vielä ihan törkein pitkään, kun niitä tuli niitä lisää kierroksia aina, ja se oli niinku todella pitkä. Aha, 4 kimpat, mutta ei minnekään. Toi oli trolli. Pahimmanlaatuinen sellainen. Hyvät tötteröt oli tuossa keskellä kylläkin. Tässä sen näkee. Mm-hmm. Mitenköhän olisi tilanne, jos olisi pelattu karkkaan. Ai rähväkä päällä. No. Ei haittaa. Hei, nyt tehdään semmonen juttu vielä, että tasaluku 50, 25 ja vielä yksi 25. Se on silloin 100. Mutta se 25 lähtee karkaan. Se lähtee karkaan. Karkanttuu niin, katselemaan, tuosta noin, ja noin. Vielä 25, nyt on tasahommelit sitten. Näin. Niin.
Se oli kyllä kanssa aika... aika tota... semmonen... ihmeellinen juttu. Se oli todella pitkä se bonaari. Se niinku kesti ihan... olisiko ollut 10-15 minuuttia varmaan. Kyllä näistä pystyy voittamaan ihan semmosilla maltillisilla panoksillakin, niin semmosia mukavia mällykäisiä. Ei mitään loppuelämän rahoja, mutta kuitenkin semmoista pientä. Pienen pientä. Tietenkin riippuu panoksesta, millä pelailee. Muutosta tulossa. Noi, saadaanko tuplamuutos? Ei jaksa. Ei jaksa. No, harmi. Tuplamuutos nimittäin voi olla ja on ollut lukemattomia kertoja sellainen kombo, mikä on antanut melko mukavat voitot. Esimerkiksi se riippuu panoksesta, millä pelailee. Sataa sen vetsillä. Pinkit tuplana. Niin joo. Oi oi oi. Kyllä kyllä. Ei kai muuta silloin kun... ei nyt niin kuin edellinen kesä, vaan 22 kesää. Mulle tuli 2 euron panoksella tuplapinkit. Se oli jotain päälle 3000 euroa. Niin... eikö se ollut muuten... oliko se tupla muutoksella vai... ihan single muutos? Ja sehän tähän tuli tavallaan, niin kuin tähän kohti suurin piirtein ne... pinkit silloin... tuplana. Tää ei mennyt edes niinku karkaan asti, vaan ihan pelin aikana. Joo, näin se taisi olla. Näin siinä taisi käydä. Pistetäänpä noin pikaspin. Vähän semmoista meininkiä. Hyvä! No, 4 kimpat, mutta ne on tuolla reunassa. Sieltä on kyllä luhari tulossa. Lisäävailtia tuohon. Hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä. Tänne keltaista. Keltaista. Nyt tähän päälle, hyvä. Voi vittu, nyt oli trolli. Nyt oli. Ehkä. Tosta tulee 1 lisäävailtit, hyvä. Ja sitten vailtiviilto. Vailtiviilto, come on. Konnektausta. No nyt, tää oli trolli. Tää oli trolli. Joo, joo. Ei oo karka. Ja tök. Ai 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 ai. No. Sanotaanko näin, että... tota... mun mielestä tää on ihan niinku ok. Tää on hyvääkin, että välillä käy sitten näinkin päin. Se ei ole luonnollista, jos joka päivä tulee 1500 euroa, 300 euroa, 2 tonnia, 5 tonnia, 100 000. Se ei ole normaalia. Tämä on normaalia, että näistä voittaa joskus hyvin, joskus todella hyvin. Ihan riippuu minkälaisilla betseillä pelailee ja sitten välillä näihin häviää. Tää on sitä normaalia touhua. Eikä tässä vielä ole hävitty. Voi voi, kuulkaas. On noustu mukaviin kotiutuksiin, kun on ollut enää muutama euro rahaa. Se voi muuttua se kelkka, se kääntyy se kelkka niin nopeasti. Minäpäs laitan tähän videoon vaikka, ehkä, katsotaan nyt. Niin se Wanted Dead or Wild pelin 7600x-hitti, niin mistä se lähti? Mun mielestä se oli silleen, että mulla oli kuin 6 euroa rahaa. Pelitilillä.
nyt pitäisi tämä saada kyllä tällä, tämän jälkeen jo heti. Ei onnistu. Tää on tota, tää ei mene karkka. Ei. Emme tule saamaan. No. Hetkinen, vihreät tulee jonkun verran, oranssia, no ehkä ei. Saatiin, mutta tää on huono, tää on kolmonen. Niin. Siinä oli mun muistaakseni ja mielestäni just sillä, että mulla oli kuin 6 euroa rahaa. Ja sitten se karka päräytti sen päälle 200 ja siitä se lähti nousemaan. Niin. Hyvä esimerkki. Että ei vielä ole mitään hätteä. Tämä on niinku sitä normaalia, jos nämä nyt menee. Niin, tämä on semmoista niinku, kuinka tämä näiden pelien kanssa kuuluukin mennä. Tämä on niinku semmoista normaalia meininkiä. Mutta odottakaapa kuulkaas pieni hetki. Tehdäänpä näin. Otetaan noin vielä kumminkin pois. Minä käyn vähän suolapalasta hakemassa tuota jääkaapista. Nimittäin kylmä saa lohta. Pieni hetki, rakkaat armaat kanavani katselijat. TRV. Ottakaa pinkin tuplana mulle sillä välin. Kiitoksia. On nimittäin hyvä. Ai. Maistuiskos kargalle? Lipaseppa kieltä, jos maistuis. No. No niin. Sieltä tuli vastaus. Joo, kyllä maistuisi hänellekin. Mut hei, kiitoksia taas kaikille. Nyt kävi näin. Tällä kertaa en valita. Ei, näin tämän pitääkin mennä välillä. Ja sitten taas kohti kotiutuksia. Niin. Toivottelen kaikille erittäin mukavaa päivän jatkoa. Ja tehänpä näin. Tehänpä kuulkaas tämmönen taktinen. Nuuhin. Kaikille mukavaa päivän jatkoa. Siitä. Noista pikkupunaisia. Näistä pikkupunaisia. Kattokaa nyt. Sieltä eikä kaivoa. Wildviltoka ei oikeastaan kyllä. Ei kaivannut, mutta pikkusen saatiin taas. Ei sitä kuulkaa, sitä ei tiedä. Se kohta nyt käyttää pinkit tuplana sieltä. Mutta ehkäpä ei kuitenkaan. Niin mukavaa päivän jatkoa ja ketkä pelailette, niin ottakaa megalomaanisia, mahtavia ja monsterivoittoja.
bonareita kotiutuksia. Mutta se pitää muistaa, että välillä sitten myös näihin menee. Mikä kuuluu asiaan? Se on realismia. Se ei ole realismia, että joka päivä, joka talletuksella, ihan jokaisella näistä jotakin voittaa ja aina kotiutuksia. Ei. Muistakaa tämä. Ei todellakaan. Sieltä olisi luhaari tulossa. Tää on huono. Kolmonen. Ei ollut kolmonen, mutta huono. Ei on menossa Gairagaana. Kyllä siellä on nytten liikenteessä niin vaikka ja mitä. Siis tarkoitan, että no koronaa tietenkin, mutta on paljon muutakin. Ihan perus flunssaa, influenssaa, ja mitähän niitä kaikkea muita vielä on. Mikä oli se RS-virus vai joku tämmönen. Kyllä todellakin meikäläinen ainakin kasvonaamari ja maskia pidän tuolla kaupoissa. Tää ei siten varmaan haittaakaan. Mutta, hei! Kiitti kaikille ja palataan sitten seuraavan videon merkeissä taas. Niin. Näin ikkäästi. Kohta tulee tuplapinkit, niin eipä vielä lopetellakaan. tällä roundilla ei kylläkään ole tulossa. Ei todellakaan. Ei mihinkään. Mulle on käynyt muun muassa sille useita kertoja, että on ollut niinku yksi spinni, yksi 20 sentin spinni ollut. Ja 20 sentillä, katsotaanpa, nää näytän. Se oikeesti on käynyt sille. Elikkä niinku ollut, että yksi pyörätys enää pystyy näin. Ja lähtenyt rullaamaan karkkaan. Ja pinkit on tullut, ihan peruspinkit, ainakin yhden kerran. En muista, onko tullut tuplapinkitkin peräti, mutta siis peruspinkit on tullut sille, että on saldo. Ei ole ollut enää niin kuin tavallaan yhteen spinniinkään. Se on kyllä. Se on aika moista kanssa. Noni. Ei! Oisit yllättänyt nyt. Pinkeillä meidät. Juuri kun puhuimme niistä. Tai puhuin. Jees. Noni. Kiitti kaikille ja palataanpa seuraavan videon merkeissä sitten taas.